kulttuuri, liikunta ja harrastukset on tosi tärkeä osa lasten ja nuorten hyvinvointia. On tärkeää, että meidän kunnassa on palveluita, jotka tuottaa näitä kohtuuhintaisesti tai jopa ilmatteeksi. Mä oon itse aktiivinen omien lasten harrastejoukkueen vapaaehtoistoiminnassa. Mä oon myös koulun vanhempaintoimikunnassa ja pyrin järjestämään ja olen mukana järjestämässä, antaa oman osani siihen, että täällä on kaikennäköisiä tapahtumia ja lapset saa viihdykettä ja täytettä arkeensa. Päättäjänä mä haluan olla pitämässä huolen siitä, että niistä palveluista, joita on lapsille ja nuorille, niistä pidetään kiinni. Ja esimerkiksi tämä perhepuisto, että tähän panostetaan ja siitä pidetään huolta. Ja hienosti onkin pidetty, mutta mä haluan varmistaa, että näin on myös jatkossa. Ne on tosi tärkeitä juttuja. Täällä on tullut aika monta tuntia omienkin lasten kanssa vietettyä aikaa ja mahtavia juttuja.